Shanghai. Joo. Nyt vaihtuiko juna vähän uudempaa ja nopeampaa toivottavasti. Ota sidosta video, kun lento on lähtenyt. Tänään sitten testissä olisi tämmönen risu fisu, eli siis riisiviinaa tehty fisu. Haluatko sä vähis ehkä kuvata, jos mä maistan tätä? Millainen sekoitussuhde oikein saatiin? Miten tää fisu voi vaan niinku vahvistuttaa bensan maku? En mä tiedä. Bensan maku siis haju. Kunnon kulaus vaan. Ei oo. Toi on yllättävän toimiva. Sua haisee enemmän bensalle kuin ilma. Okei, jälkeenmaku on kyllä. Täytyy olla lisää. Joo. Meillä on tosiaan täältä nyt tämmöset riisiviinamaistajaiset. On vähän niinku halvempaa laatua. Sitten on vähän kalliimpaa laatua ja tai kalliimpi. Näyttää. Oi. Onneksi oli vielä toinen korkki. Tän takia tässä on 2 korkkia. Mut joo, näyttää ihan bensakanisterilta. Joo, Shanghai. Kello on jotain 8 aamulla. Vähis nukkuu vielä hotellilla. Mä en ite saanut enää unta, kun mä siinä sitten heräsin nyt. Niin mä sitten lähdin tästä näin ostamaan mulle ja Vähikselle hengityssuojat, vähän aamupalaa ja sitten vielä riiot tasoittavaa, jos semmosia tarvitaan. Tosiaan hengityssuojat sen takia, koska nyt karva päätti vihdoin kostaa meille. Ja täällä on todella pahat saastekelit luvattu täksi päiväksi ja huomiseksi. Nousee jopa 470 asti. Mä pistän tähän jotain asteikkoa, mistä näette, että mitä se 470 oikeasti meinaa. Ja toi on todella paha luku. Se on pahempi mitä kertaakaan, kun me oltiin täällä 2 vuotta sitten 4 kuukautta, niin silloin se ei piikannut yhtään noin lähelle. Taisi jotain niinku 300 piikata maksimissaan. Toi Watsons ei ollut vielä auki, että olisi saanut hengityssuojaimet, mutta tässä on kuitenkin ainakin meille aamupala. Otetaan vielä riot tuolta Family Martin Rip-Offista. Eipä löytykään sieltä rioa. Hedi tuossa hetken juhlia, että onneksi tässä on kuitenkin sitten vielä toinen feikki Martti. Mut eipä sieltäkään löytynyt. Mut hauska puoli kyllä tässä Kiinassa, että tässä on kaksi eri feikki Family Martia. Toinen on joku Jinhui Supermarket ja toinen on Huaxing Supermarket. Kumpikaan kuitenkaan sitä oikeata kamaa. Oikeasta Family Martista olisi löytynyt rioa. Mennään katsomaan vähän pianoismallia Shanghaista.
Ai että, 1,5 vuoden tauon jälkeen mä oon taas täällä Fudan Universityn sisällä. Ai että, tää kampus tuntuu kyllä niin kodilta. Ja totta kai siinä myös Mao edelleen vahtii kampuksen menoa. Käydään tässä pikku kierroksella Vähiksen kanssa. Katsotaan, että millainen oikein hieno yhteistyöyliopisto tuolla Turun yliopistolla on. Tosiaan täällä tuli 2017 syksy vietettyä. Ja sitten siinä tammikuussa ne meidän kiinnosaiset luokkakaverit, ne sitten lensi Suomeen ja oli siellä sitten meidän kanssa 5,5 vuotta. Oli kyllä kiva tutustua heihin ja nyt nähdään sitten uudestaan kantapaikassa La Bambassa. Jos se jossain välissä vapautuu ja sit siellä on kans beer pong. Jaha. Hospitalized if you lose, jailed if you win. Tää on ainakin rehti. Laita. Tuoretta. Ihmisen päälle siisti keittiö. Siellä on 8 tuntia aikaa istua junassa ripuliin pois. Tää on tummempaa nuudeliin. Tummempaa. Sugar. Yritä tätäkin selittää sit suomessa. 3.20 kysyttiin äijä oli tekemässä aamupaloja, että saadaanko jotain. On pakko saada ruokaa. Tässä on näitä istuimiakin. Nyt kuva. Juupati juu. Tulimme tähän La Bamban tuon oikein mainion kuppilan jälkeen hakemaan sapuskaa. Ja kävelin muutaman korttelin. Kello on noin 3:23. Ja ei oikein löytynyt muuta, mutta täällä oli yksi kiinalainen mieshenkilö valmistelemassa aamiaisannoksia porukalle. Ja sitten Antti tulkkimme täällä kysyi, että saisiko jotain ruokaa sitten tähän niin kuin baarin jälkeen. Ja nyt sitten nuudelit moukkailla makkaroilla todennäköisesti tuolta valmistuu ja niitä tässä odottelemme jakkaroille. On tähän terassille katettu oikein hyvä autenttinen tilanne. Katsotaan mitä tässä vielä tapahtuu. Ja siis tavaraa sen verran ulkona, ettei toi ovi jää kiinni. Siis toi ei sulkea niin. Siis tossa sen verran tavaraa edes, ettei toi niinku laita missään vaiheessa kiinni. Käy sieltä tulee. Täällä on nyt oksia parhaat täällä. Ihan tuoreet perunat sieltä. Tästä kaikille oman elämänsä seikkailumatkailijoille kyllä semmoset vinkit, että lähellä La Bambaa. Tästä oli ehkä noin 4,5 minuutin kävelymatka. Ja löytyi tämmönen oikein palvelualtis tyyppi täältä laittamaan oikein hyvät saput. Odotan, että on hyvät sapuskat kuitenkin. Aamun ensimmäiset toimitukset alkaa täältä tulemaan, että jotain juuresta tuolta lyötiin säkkiä tiskiin tai siis ensimmäiset portaalle. Katsotaan mitä tästä vielä tulevan pitää. Vähis, kerro joku kiva kasku tähän. En tiedä tarviiko sitä tilanne enemmän kaskuja, koska saatiin aika hyvät nuudelisetit tähän eteen. Saatiin itse valita minkä värisistä nuudeleista otetaan ja mitä sinne sekaan laitetaan. Ja odotettiin tässä terassilla, mikä itse asiassa katettiin meitä varten tähän. Ei ollut ihan kenelle tahansa ohikulkijalle, mutta meitä varten katettu terassi. Ja nyt sitten nautitaan.